Morjes taas täältä Lihanuijan DVD-kokoelman parista. Nyt ollaankin sitten jo vuodessa 2012 ja vuosi vaihtuu erittäin hyvin. Joululahjakin ollaan esitelty ja nyt tässä onkin sitten tässä ekassa vuoden 2012 ekassa videossa niin luvassa tämmöisiä välipäivien alennusmyyntielokuvia. Tässä onkin nyt luvassa vähän tämmöistä kunnon kasarijuustoa sekä pari klassikkoa kauhua ja yksi kifileffakin. Ja ensimmäisenä tässä on vuodelta 1984 tämmöinen post-apokalyptinen elokuva, joka on ohjannut Sergio Martino, 2019, After the Fall of New York. Tämä on oikein kunnon italialaista kasarijuustoa. Ja elokuva on tosi tämmöinen jotenkin hauska kopio tuosta Carpenterin Escape from New Yorkista. Elokuvassa on pääosassa Michael Sopkiv, joka on tunnettu myös elokuvasta Blast Fighter. Ja tää oli Disc Shopilla oli alennuksessa tämmösiä italialaisia ja sun muitakin tämmösiä kasari-P-leffoja. Ja tää oli ihan tämmönen hauska, voisi sanoa suoraan tämmönen niinku darra-leffa, että erittäin huonoja efektejä ja autolla kaahaillaan ja mimmejä ja ammuskellaan ja tämmöstä, että kunnon post-apokalyptista meininkiä menossa. Ja sitten lisää tämmöistä P-luokan laatutuotantoa, jos niin voisi sanoa, Hector Oliveiralta, elokuva vuodelta 1985. Kunnon barbaarielokuva, mutta tällä kertaa nainen pääosassa barbaarin roolissa. Conanin hengessä, Barbarian Queen siitä niin lähtee. Lana Clarksoni näyttelee pääosaa elokuvassa ja Lana Clarksonhan kuoli, vai itse asiassa murhattiinko hänet. Eli siis kyseisessä elokuvassahan mennään tämmössä Conan barbaaritunnelmissa, että on barbaarimiehiä ja barbaarinaisia, kauniita semmoisia, isoja tissejä, miekat heiluu, tissitkin myös, ja erittäin P-luokka henkinen elokuva. Ja tästä on elokuvalla on olemassa myös kakkososa, jonka olen myös nähnyt joskus, mutta tämä on kyllä ihan klassikko kama, jos tykkää barbaarileffoista, niin kannattaa tsekata Barbarian Queen. Loistavaa meininkiä. Sitten klassikko-ohjaajista ja hänen elokuvansa vuodelta 1980 kasaripainotteisella linjalla on menty tähän asti. Brian De Palman elokuva siis kyseessä. Thresh to Kill, suomeksi erittäin tökerä käännös, tappava tunnustus. Erittäin hieno thrilleri, joka nostaa aika paljonkin hattua Alfred Hitchcockin elokuville. Tykkäsin elokuvan tunnelmasta, kuvauksesta ja muutenkin näyttelijät oli erittäin onnistuneita, varsinkin Michael Caine. Ja tässä on tämmönen slipcover-versio, mutta tää sisäkansi on ihan samanlainen, joten ei mennä siihen tarkemmin. Jotenkin tässä elokuvassa ainakin itselle tuli myös viittauksia tuonne giallojen suuntaan, että en tiedä sitten, että onko De Palma ollut italialaisen giallo-elokuvan ystävä Hitchcockin ohella tietysti, sekä ehkä jotain tämmöisiä pieniä slasher-henkisiä viittauksia elokuvissa, että todella loistava elokuva. Jos tykkää tuommoisesta giallo-Hitchcock-murhamysteeri-meiningistä ja ylipäätään thrillereistä, niin suosittelen kyllä kyseistä elokuvaa. Seuraava elokuva onkin kuuluisan italialaisen Mario Bavan pojan ensimmäinen filmi debyyttielokuva Macabre, joka itse asiassa on kans erittäin Hitchcock-vaikutteinen elokuva. Tästäkin leffasta tykkäsin todella paljon. Erittäin mielenkiintoinen juoni, mä tykkäsin kaikki henkilöhahmot oli hienosti kirjoitettu
Ja tota, ei semmoinen kauhean perinteinen, omasta mielestäni aika mikään perinteinen tämmöinen italialainen, no voisi kai tätä Giallo-skin sanoa, mutta tota, joka tapauksessa niin en kerro sen enempää juonesta, se on aika hämäräkin ja varsinkin elokuvan loppu niin oli aika yllättävä. Mutta tota, hieno debyytti Lamberto Paavalta, kieltämättä. Ja nyt tässä onkin, tota, oliko edellisessä videossa, kun näytin tuon Demons-elokuvan, eli joka on myös Lamberto Paavan ohjaama elokuva Dario Argenton tuon tuotantoa. En tiedä, jostain syystä nyt on tullut huomattua Paavan leffoja viime aikoina. Sitten löytyy yksi suurimmista kulttielokuvista, Robin Hardin klassikkoelokuva. Brittiläistä kauhua, kai tämä on itselläni on vielä itse asiassa näkemättä tämä elokuva. Olen joskus nähnyt elokuvan alun noin 20 minuuttia leffan alusta ja tykkäsin siihen mennessä ainakin todella paljon leffasta. Pääosissa tässä elokuvassa on Ingrid Pitt ja legendaarinen Christopher Lee. Elokuva on tietysti The Wicker Man, kahden levyn brittijulkaisu. Tässä on toi Director's Cut ja sitten on tota, originaali teatteriversio. Kummakin versiot mukana. Teatteriversio remasteroitu ja niin edelleen. Tää on tosiaan ihan hieno tämmönen kahden levy versio. Ottaa ton päällikannen pois, niin sisältä löytyy lisää grafiikkaa ja sama etukansi. Tää on ihan tyylikäs julkaisu. Siinä itse Christopher Lee näkyykin. Elokuva nostin huuto.netistä käytettynä. Hinta oli muistaakseni, oliko 8 euroa, 8,5 euroa sinne suuntaan, plus postikulut. Joten ei paha. Tuostahan on Nicolas Cagein pääosassa näyttelemä remakekin olemassa. Ja, no en ole kyllä sitäkään nähnyt, mutta voi vaan kuvitella, että minkälaista tuupaa kyseinen elokuva on. Sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, Fred F. Searsin hieno, klassinen, usein kopioitu ja Skifi-elokuva vuodelta 1956. Ray Harryhausenin hienot lentävät lautasefektit. Kyseessähän on tietysti Earth vs. the Flying Saucers. Klassikko. Kamaa Skifin kultaiselta vuosikymmeneltä. Tosiaankin, niin kuin totesin tuossa, niin ainakin omasta mielestäni niin tyyliin niin kuin Independence Day niin aika pitkälti johdattelee kyseistä leffaa. Niin kuin esimerkiksi taidettiin Cinemassacrenkin tota, arvostelussa todeta. Ja se pitää kyllä paikkansa. Tässä on kyllä mielenkiintoinen, tai et sanon mielenkiintoinen, mutta hieno tarina ja erittäin tyypillinen 50-luvun Skifi-leffa. Ja Harryhausenin efektit ovat ihan huippuluokkaa. Kaikille Skifin, varsinkin vanhan Skifin ystäville suosittelen. Ja tää on muutenkin tota hieno versio, tää widescreen-versio. Paljon ekstra materiaalia. Harryhausen Chronicles jälleen kerran, joka oli myös noissa Sinbad ja Jason and the Argonauts DVD:llä mukana, on myös tässä. Sitten tässä on Earth vs. Flying Saucers Featurette, jossa Joe Dante haastattelee itse Harryhausen ja se on ihan mielenkiintoinen pätkä. Ja This is Dynamation Featurette myös mukana, kuvakalleria ja traileria ja niin edelleen. Suosittelen hankkimaan, suomitekstikin on mukana, jos joku niitä kaipaa. Mutta tota, tämmönen lyhyt päivitys tällä kertaa ja tässä on varmasti tulossa taas normaaliin tahtiin näitä päivityksiä tässä, kunhan on päästy jälleen vauhtiin näin vuoden alusta. Joten ei mitään. Hyviä uusia vuosia kaikille ja nähdään taas näiden DVD- ja Blu-ray-päivitysten merkeissä. Sommuris!